Narakotin Japanissa. Istumme vanhan soijatehtaan varaston lattialla ja syömme mikrossa lämmittämäämme ateriaa. Lähes 200 vuotta vanha rakennus sijaitsee Japanin ensimmäisessä pääkaupungissa Narassa. Nykyään tämä pieteetillä kunnostettu rakennus toimii Naramatsi hostellina saman nimisessä kaupunginosassa. Täällä mekin painamme päämme tyynyn viikon verran. Olemme palanneet moikkaamaan vanhaa kotikaupunkiani Naraa, Japanin kaikista ihanista paikoista itselleni rakkainta. Palataan hieman ajassa taaksepäin. Toukokuu 2007. Kävelen iltahämärässä Naran autioita katuja. On hipihiljaista. On helppo kuvitella, millaista kaupungissa on ollut siihen aikaan, kun sen vanhat talot rakennettiin. Melkein hiivin itsekin hiljaisuudessa kohti keskustaa. Yhtäkkiä edessäni seisoo peura. Pysähdyn ja tuijotan sitä epäuskoisena. Samoin tekee peura. Kuiskaan hiljaa. Moi peura. Otan varovaisia askeleita peuraa kohti. Peura astelee minua kohti. Ohitamme toisemme. Hämmentyneenä käännyn vielä katsomaan taakseni. Peura katsoo peräänsä minua. Olen jo rakastunut Naraan. Jatkan matkaani ja löydän kaupungista vähän elämääkin. Erään rakennuksen toisesta kerroksesta kuuluu musiikkia. Kapuan sinne ja liityn pienen baarin kanta-asiakaskunnan joukkoon. Lokakuu 2015. Olen palannut Japaniin syyskuussa tekemään kirjaprojektiani. Aloitan matkani eteläisimmästä Japanista, Okinawa-saaristosta. Kuukautta myöhemmin palaan Naraan 8,5 vuoden jälkeen. Japanissa olen kyllä käynyt välillä, mutta en rakkaassa Narassa. Vuokraan asunnon ja saan tilaisuuden viettää kaupungissa vähän pidemmänkin aikaa. Kävelen kaupunkia ristiin rastiin, fiilistelen hämyisiä kujia ja tervalta tuoksuvia puutaloja. Askel askeleelta tästä vanhasta kaupungista tulee yhä enemmän kotini, Nara, kotini Japanissa. Elämme jo Ismon kanssa nomadeina ja saapuessamme nyt yhdessä Naraan on tarkoituksenamme vuokrata vanha kotini uudelleen. Se ei kuitenkaan ole saatavilla, joten päädymme Naramatsi hostelliin, joka osoittautuu luultavasti upeimmaksi hostelliksi, jossa olen koskaan yöpynyt. Täällä on myös yksityisiä huoneita sekä mainio ravintola, jossa me nautimme illallisen 10-vuotisvuosipäivänämme. Ennen sitä pidämme kuitenkin budjettikuria ja syömme hostelin yhteistiloissa mikrosapuskaa. Väärinymmärryksestä ystäviksi. Vanhassa talossa on jäätävän kylmä, mutta yhteisessä oleskelutilassa on kaasulämmitin. Vähemmän yllättäen kaikki majoittuivat istuvat iltaisin kaupungilta palattuaan juuri täällä, ennen kuin kömpivät sähköhuopiinsa alle nukkumaan. Huoneen toisessa päässä istuu länsimaalaisen näköinen 30-vuotias mies yksinään. Hän osoittautuu brittiläiseksi Stefaniksi. Sisäpiirivitsin myötä hänestä tulee poikamme Stefan, mutta alkuun hän ei ollut ajatellut puhua meille ollenkaan. Alamme jutella naapuripöydän japanilaisseurojen kanssa. Kun Stefan kuulee, että me olemme jenkkituristeja, vaan suomalaisia, joilla on vähän perehtyneisyyttä japanilaiseen kulttuuriin, tämä Nagoyassa asuva myöhempi poikamme liittyy seuraamme. Ja toistetaan. Japanilaiset tarjoavat meille priejä ja valkoviiniä. Heidän lähdettyään jäämme vielä juttelemaan Stefanin kanssa. Pian paikalle tupsahtaa 2 japanilaista miestä. Nuoremmalla heistä on blondatut hiukset ja hiukan karski olemus japanilaiseksi. Olen törmännyt samaan tyyppiini aamulla, kun hän varasi ainoa naisten kylpyhuonetta pitkään ja hartaasti ja itse odotin jäätävän kylmässä käytävässä vuoroani. Purin kieltäni, etten sanoisi mitään ilkeää, koska se nyt vain olisi tosi törkeää Japanissa. Toisaalta niin oli hänen käytöksensä Japanissa, kun yleensä huomioidaan muut ihmiset erittäin hyvin. Uudelleen kohdatessamme yritän olla mulkoilematta häntä pahasti ja ilmeisesti onnistun varsin hyvin. Hän kysyy iloisesti tervehtien, mitä pidämme hostellista. Kun kehumme maasta taivaisiin upeaa perinnerakennusta, Makoto toteaa myöhäillen, että onpa mukava kuulla, tämä mies tässä omistaa paikan. Hänen viereensä istunut Koichi on siis hostellin tokiolainen omistaja, joka on tullut katsastamaan tiluksiaan pääkokkinsa Makoton kanssa. Pian jo päätämmekin kipaista kauppaan nostamaan viinipullon. Kauppaan ei ole mahdoton matka, mutta Koichi vaatii saada lähteä viemään meitä sinne autolla. Palattuamme juttu luistaa pikkutunneille ja Koichi kysäisi ja kiinnostaisiko meitä lähteä huomenna porukalla ulos syömään. No mutta tottahan toki. Perinteinen japanilainen illallinen uusien ystävien kanssa. Seuraavana iltana kokoonnumme eteisaulaan ja kävelemme Koichin johdattaminen ravintolaan, joka ei ole meille ennestään tuttu. 50-vuotiaassa ravintolassa meitä palvelee vanha rouva, paikan alkuperäinen omistaja ja perustaja. Nautimme tyytyväisenä kaikkia sitä, mitä eteemme kannetaan, vaikkemme tunnista läheskään kaikkea, mitä syömme. Tutuin piantimiin kuului esimerkiksi mustekala, jonka kokkikaverimme helpotukseksemme leikkaa. Vaikka puikoilla syöminen on meille tuttua, niin ihan kaikkea emme itse niillä vielä, jos ikinä osaa sujuvasti leikata.
Kun olemme kylläisiä, Koitsi vaatii saada maksaa laskun. Hyväksymme tarjouksen sillä ehdolla, että Stefan, Ismo ja minä saamme tarjota jälkiruokajuomat jossakin baarissa. Pomo nyökkää hyväksyvästi. Tällä kerralla hän johdattaa meidät pääkävelykadun yli, kujan perälle ja tyypillisesti erään kerrostalon toiseen kerrokseen. Japanissa parhaita baareja on monesti vaikea löytää, koska ne sijaitsevat usein vähän piilossa rakennusten ylemmissä kerroksissa. Tämäkin kerrostalo näyttää päällepäin miltä tahansa asuin- tai toimistorakennukselta. Portaiden yläpäästä oven läpi ja käytävää pitkin saavumme sisään ovesta, jonka takaa paljastuu baari. Leukamme loksahtavat. Baari on sisustettu perinteisen brittipubin tyyliseksi pienintä yksityiskohtaa myöten. Ihailen puista baaritiskiä ja ehdin jo ajatella, että tämä hetki vaatii laadukkaan savuisen viskin. Muutan nopeasti mieleni. Maailman parhaita drinksuja. Kuulemme kokilta ja pomolta, että tämän lamppäärin baarimikko on edellisenä vuonna voittanut baarimestareiden maailmanmestaruuskisat. Itse mestari on käymässä Euroopassa, mutta hän on jättänyt vastuun baarista kisällilleen, joka on kehittymässä kovaa vauhtia mestarinsa veroiseksi. Jätämme mekin siis vastuun oppipojalle ja annamme hänelle vapaat kädet näyttää taitojaan. Me kaikki viisi saamme mitä mielikuvituksellisemmat drinksut kukin erilaisen. Tässä vaiheessa meitä alkaa hiukan huolestuttaa, selviämmekö laskusta. Täältä emme selviäisi ihan kympeillä. Luonnollisesti emme missään vaiheessa nähneet edes juomalistaa, mutta kerranko sitä. Näiden juomien jälkeen Makoto ehdottaa paluuta hostellille. Huokaisemme lievästi helpotuksesta ja pyydämme laskun. Sitä kieltäydytään antamasta meille. Jälleen Koitsi kuittaa koko summan. Sanoisin, että tämä paikka kannattaa kokea, jos on yhtään kiinnostunut laadukkaista drinkeistä. Hintatasosta en siis osaa sanoa yhtään mitään, joten varaa varmuudeksi mukaasi paksu nippu käteistä. Nimenomaan käteistä, koska, ehkä hieman yllättäen, suuri osa japanilaisista ravintolasta ja baareista ei hyväksy korttimaksuja. Ilta jatkuu Naramatsissa. Kyliltä palattuamme Makoto haluaa vuorostaan näyttää taitojaan. Kulimme läpi sokkeloisen talomme sen peränurkassa sijaitsevaan baariin. Paikan baarimikko kertoo olevansa pian jo sulkemassa. Makoto komentaa nuoren miehen kotiinsa ja ottaa baarin haltuunsa. Tällä kerralla saamme ne vanhat viskit, mutta myös jotkut jännät drinksut, joiden sisällöstä ei ole mitään hajua. Juttua riittää tänäkin iltana. Ensimmäistä kertaa Narassa ollut poikammekin on jo ehtinyt ihastua mystisen kiehtovaan kaupunkiin. Lämminhenkinen Nara valloittaa sille aikaa antavan ja yllättää yhä uudelleen. Nara kotini Japanissa. Mietimme vähän haikeena, mahdommeko tavata enää koskaan. Naran varmasti, mutta entäpä me kaikki uudet ystävykset.